näiden mun 6 viimeisimmän kesätöiden kokemuksen päälle mä sitten viime kesän lopulla perustin oman 4H-yrityksen. Ja tämä mun 4H-yritys on nimeltään AK-ilmakuvaus. Ja taustatarina mun omalla 4H-yrityksellä on se, että viime kesän aikana mä kiinnostuin aika paljon droneista, eli semmoisista kauko-ohjattavista lennokeista. Ja mä halusin tosi paljon ostaa semmoisen dronen, mutta ne on kuitenkin aika hintavia laitteita, maksaa useita satoja euroja. Mä sitten koitin miettiä ratkaisua tähän asiaan, että miten mä voisin saada sellaisen omaksi. Sitten mä muistin kesällä, että Urjalassa kunta maksaa aloittavalle 4H-yrittäjälle 300 euroa tällaista aloitusrahaa. Eli kun perustaa 4H-yrityksen, niin sit saat 300 euroa sun yrityksen tilille. Ja sitten ehtona tälle on se, että tosiaan oot perustanut sen yrityksen ja sitten teet pienimuotoista liiketoimintaa myös tällä yrityksellä. Ja sitten mä ymmärsin, että hei vitsi, tässähän voisi olla tämmöinen niin kuin unelma siitä dronen omistamisesta. Mä voisin toteuttaa sen sillä, että mä perustaisin yrityksen ja alkaisin kenties tekemään yritystoimintaa sitten tämän dronen avulla ja sillä tavalla tienata ne rahat siihen kasaan. Ja tosiaan lyhyesti voisin kertoa, että mitä tämä mun yritys sitten tekee. Eli mä oon lennättänyt tätä dronea ja sitten ottanut sillä ilmakuvia, kun yleensä näissä droneissa on kamerat, ja sitten myynyt näitä kuvia eteenpäin ja sitten sillä tavalla tienannut rahaa, mitä mä oon sitten aikanaan käyttänyt siihen droneen, kun mä ostin sen itse. Mutta tosiaan, mitä täytyy tehdä perustaakseen tämän 4H-yrityksen, niin käytännössä on 2 asiaa, mitä tulee olla. Tulee olla suoritettu 4H-yrittäjyyskurssi, jonka voi suorittaa 4H nettisivuilla, ja se on erinomainen kurssi ja todella helppo suorittaa, vaikka saattaa kuulostaa vaikealta, niin oikeasti aika helppo juttu, ja siitä oppii todella paljon. Mä suosittelen, että ihan vaikka ei tietäisi mitään liikeideaa yritykselle, tai ei oikeastaan välttämättä edes halua perustaa yritystä, niin se voisi mennä silti suorittamaan sen yrittäjyyskurssin, koska se ei maksa mitään, ja siitä saa oikeasti todella paljon niin kuin oppia siihen, että miten ylipäänsä yritykset toimii yhteiskunnassa. Ehdottomasti kannattaa mennä tekemään se kurssi, vaikka ei välttämättä 4H-yritystä haluaisi perustaa. Siitä on oikeasti todella paljon hyötyä. Ihan mitä haluaa tulevaisuudessa elämässäänkin tehdä, niin siitä ei ole ollenkaan haittaa. Sitten kurssin lisäksi tulee olla omalla yrityksellä yritysohjaaja, joka sitten auttaa tämän yrityksen pyörittämisessä. Mun oman yrityksen ohjaaja on mun oma isä, ja mä pyysin häntä yritysohjaajakseni sen takia, koska hänellä on oma yritys ja hän tietää jo valmiiksi aika paljon yrittämisestä, joten häneltä saa sitten hyviä vinkkejä ja neuvoja, että miten tämän yrittämisen niin kuin käytännön asiat hoituu. Ja teillä kaikilla ei välttämättä, jotka on kiinnostuneita 4H-yrityksen perustamisesta, niin välttämättä sitten ole perheessä semmoista yrittäjää, joka tietäisi asioista todella paljon, mutta kannattaa kysyä semmoisilta tutuilta ihmisiltä, joita olette joskus vaikka tavannut, jotka vaikuttaa luotettavilta ja fiksuilta tyypeiltä, niin jotain semmoista tyyppiä, joka voisi olla sun tukena tässä hommassa, koska se yritysohjaaja on todella tärkeä sen yritystoiminnan kannalta, koska kukaan ei voi niin kuin lähteä ihan tavallaan ilman mitään tietoa pyörittämään tätä. Se hyvä yritysohjaaja auttaa tosi paljon. Ja varmasti Urjalan 4H myös auttaa yritysohjaajan löytämisessä, mikäli teille ei itsellä ole mitään hajua, että kuka voisi olla mun oman 4H-yrityksen yritysohjaaja. Mutta yleisesti ottaen mä voisin sanoa 4H-yrittämisestä sen verran, että se opettaa oikeasti aika paljon. Ja lopulta aika pienellä vaivalla te saatte sen yrityksen kasaan ja saatte ihan hirveästi niin kuin perustietoa siitä, että mitä on yrittäminen. Ja te voitte tehdä siinä vähän sellaista tietynlaista niin kuin itse tutkiskelua myös, että voisiko tämä olla se mun tulevaisuuden oma juttu, että mä olisinkin yrittäjä. Teidän liikeidea voi olla ihan mikä tahansa. Voitte vaikka pestä
teidän sukulaisten ikkunoita, ja se voi olla esimerkiksi vaikka teidän oma 4H-yritys. Se voi olla ihan mitä vaan taivas on rajana. Ja jos kiinnostaa vähäkään, niin oikeasti tämä 4H-yritys on oikeasti se väylä, mikä on niin kuin erinomainen siihen. Kannattaa tutkia ehdottomasti lisää, jos vähänkin kiinnostaa. Mutta oikeastaan tässä olisi multa kaikki asiat. Kiitos kun sain puhua teille näin videon välityksellä. Ja mä oon semmonen ihminen, että jos te näette mua tuolla Urjalassa jossain kaupassa taikka näette vaikka mun Instagram-tilin tai jonkun sosiaalisen median tilin, niin saatte tulla laittamaan viestiä ja kysymään kesätöihin liittyvistä asioista, tähän 4H-yrittäjyyteen liittyvistä asioista. Mä autan erittäin mielelläni ja toivottavasti kaikki saatte hyvät kesätyöt tai vaikka perustatte oman 4H-yrityksen.